Tänne pitäisi oikein tulla mun uuteen videoon. Tänään pelataan Minecraftia, nimittäin keksin munan kanssa. Tämä ei oo PvP, tämä on... Paska. Noniin, tää on nimittäin survivalin eka osa. Aloita semmoista myöhemmin, Matti, älä vittu vielä. Alakerran vuudia. Kapsivielinen. Niin. Että tässä voi kiroilla. Niin. Mä vittu edes kiinnosta. Mitä? No kun mä piippaan. Oho! Joo, mä klutsasin noilla vitun nauhoilla tai mitä ne onkaan. Paljon se on editoit tota? Hmm? En mä jaksa enää pelaa. Ai käsiä. Tehdään talo ja sit lopetetaan. Vittu, meillä on muuten paskas spawni, no en mä jaksa enää pelaa. Tenaa, me kyllä löydetään täältä ihan hyviä. Mä lähettiin joku aavikko. Voi perseetä se kuuluttaa. Ciao! Ja vittua. Mitä? Mä kuulen vaan jotain ciao sieltä. Paljonko tätä dioriittia? Vihdoinkin kiveä! Tuu katso paljonko mä kaivoin alas. Mä yritän etsiä meillä joku kylään. Jos meillä on laavaa, ei meillä sittenkään ehkä niinkään paskas spawni. On laavameri. Oho. Metsi kerran tässä nopea vähän kiveä ja sitten mä tuun sinne päin. No niin. Tuun. Mitä Ampere tekee aavikolla? Hyvä juttu. Minne sä menit? Sä oot tuossa todella kaukana! Tai eittäis ne niin kaukana. Se on jossain kilometrien päässä. Mitä nyt sä siellä vielä löysit? Ai saata! No niin, mä lähettiin kylään. Oi vittu. Mulla sun ei pitää kiinni, kannattaa juosta. Tämä ei oo mikään vitsin. Mitä sä kuulut tota? No vittu kuulin! Ei, et oo kuullut yhtään mitään. Tuolla on paskas spawni. Hippaa. Oh kyllä! Jes. Sitten tappamaan kissoja. Oh baby villager, tapappa se. Ei ironi. Kumpi tappaa iron? Hei kuuntele. Jompikumpi tappaa iron ja jompikumpi hakee ruokaa. Meitsäkki menee ruokaa, ok? Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Mitä perkelettä? Okei. Mikä siidi tää on? Tossa on siidi. Ihan paska semmonen ainakin. Ajaa. No aina, mä sekin, että sä kuolit, miksi sä sait toi achievementin. Kun me tehdään? Hei, me päästään Netherin, noniin. Oho, tää muuten vähän Jääpäri. nopea. Onkohan kuitenkaan paskas paukuni? Nää sä oot ihan hullu. No enpä tiiä, me ollaan ihan Netherissä. Lisäleipää. Miten vielä leipää? Ai niin. Keksi. Molemmille tulee saman verran. Ai niin. Hei, molemmille saman verran. Otappa siitä. Molemmille saman verran. Ihan niinku molemmille saman verran. Miks mä sanon Ota vielä noin. Onko sä luuttunut, että kyllä vielä nukutaan täällä kylässä? Joo. Tai no, ota vaan sängyt mukaan, tää, kun jotenkin speedrunnataan tää. Mutta kilvet pitäis tehdä ekana. No, jake vähän puuta, mutta tee Täällä on 2 rautaa-harkkoa. Vai otit sä ne? Joo, mä otin ne. Craftaa meillä on molemmille kilvet. Joo, me jake vähän akasia. Oh joo, tää näyttää ihan siistiltä tää paikka. Tää on niinku tämmöstä vesiputousta akasiaa. Ja tätä uutta biomia, tai onks tää nää uudessa tää edes? Tää oli joskus, en mä tiedä milloin tää tuli. Mikä? No tää biome. Tää Mikä biomi? biomen nime on joku, Puss. en mä tiedä, mä sitä biomen Puss. nimeä. Mä sain pussin. Joo. Oho. Tää molemmille kilvet. Mulle kilpi, sulle ei kilpeä. Vittu mun puuttuu 1 puu. Anna 1 puu. On kyllä vähän enemmän kuin 1 Mitä helvettiä tää tekee? No niin, tuu hakee. Siinä.
Hei, älä syö Se on koskea. tumpua kilvet. Älä syö koskea mua. Toi jo! Hei. Jos syöt kerran, niin mitä sulla sun kilpi? Mitä helvettiä? Ota, Mitä tää raiskaa? ota sun kilpi. Ja lähtää. Mä saan sitä. Atos. Mun ehkä pitäisi tehdä vähän kivityötä. Niin minä tekee netherportaali. Onko se muuten rauhallinen, et hän sä oo kattonut? Tää on tavallinen. Oot sä varma? On. Sehän nähdään kohta. Ja sitä on nyt koko ajan ollut peacefulilla. Ei kyllä pitäisi olla. Ja kun ei ookaan jo täällä mobeja. Ai. Onko se Et osu. nukuja? Ei sen pyy. Ei perkele! Mä kuolen. Vesi pelasta mut! Au. Ei! Vitsi, vois mennä tänään luolla hakee pikkusen. Me kustiin tää. Ei kun aina kukaan hyvää koko sen. Me oikeesti kustiin tää. Tänne meni vettä. Ja nyt sitä ei enää pysty tekemään sitä. Mä vielä yritä. Oho. Okei. Aisa! Tällä on rautaa ja kopperia ja kaikenlaista ja... Kaikenlaista rääsää ja söösää ja... Samet... Jos mikä helvetti. Sulle tohon. Miten mä tohon pääsin? Vitsi... Ihan se mun... Mä kerron kopperia. Vois sillä alkaa hakea noin raudat tuolta. Tuu nyt tänne. Joo. Aina kun meitsi kerää meille vähän luuttiin. Mä jaksa enää pelaa. Oikeesti. No ei kun leikistä. Eiku oikeesti. Ei kun leikistä. Mitä? Ei kun ihan leikistä. No kun sä et oo vieläkään tullut tänne. Mä oon tullut ihan just sinne. Mun pitää vaan tehdä tää. Nopea juttu. No niin paskas Paavuni. Äijäs niin juona. Eikö? No meillä oli ihan laava. Laava. Sun tuluksia me saadaan sytytetty tänne. No on mulla ainakin ironia mä oon keräämässä. Ja gravelia mä taisin nähdä jossain. Mä etsin keräämään molemmille copperfullit. Kymmenen kopperi tehty. Näissähän on enemmän protectionia näissä kopperikamoissa. Ei niinku ihan jaksais mennä hakea kohlia. Ai saatana. Ai saatana muuten kuole. Pyjakki. Voiko muuten kopperista tehdä shieldin? No. Mitä veikkaat? Ei. Se. No vetsi kerran meidän vaan kopperoille tähän. Ei me tarvita mitään armoa. Kyllä me Netherissä Sulle pärjätään. chestplate ja... Metsikin vaan bootsit. Mä sain jostain Nether-portaali. Heti kun tää koal loppuu, niin mä lähden tulee sinne tai kun en enää jaksa hakea koalia. Okei. Sullekin bootsit. Ehkä vielä helmetit sitten, ehkä on hyvä. Tai housut. Tulos Endermani. Tullessa me pärjätään sillä. Joo, mun loppuu ihan just nää koalit. Alit.
Siis, mitä sä teet koaleilla siellä? Mä paistan kopperia. Kato puuta. Niinku ihan niinku ei oo nyt ihan puuta. No, mä muutetaan pikkusen puuta. Noni, Nether-portaali on valmis. Okei, sulle tarvitsee vielä... Mulla tarvitsee vielä 7 kopperia, niin mä oon tulla, koska... Sit mä oon saanut kaikki nää. Vielä 4 kopperia. Eiku siis... Ai, että on 5 muuten kopperia. kauniin näköinen. Mikä toi on käynyt? Minä sanon... Mä keskin tästä. No niin, nyt sullekin on leggingsit. Nyt jaha ottaa niin pitkään, kun tää tulee loppuun. Mikä toi ääni oli? Onks timantteja? No. On siellä timantteja, mä näen timanttia siellä. No, onks sulla rautapikki? Mulla ois. Mulla on Eikä kopper. olekaan. Se varmaan nyt ihan auta. Ei me tarvita mihinkään timanttia. Vai paljon se olisi? No niin, tässä oli hyvä osa ykkönen. Saatiin tehty Nether-portaali. Näin, mutta mä ois nyt tulossa ylös. Mikä tää boksi on? Meikällä olisi graveria. Sinusta nyt ottaa parempi spawn, niinku se on ihan paska spawni. Metsäks tää? Ai siis, piikiviä. Joo, no... Ei oo vielä piikkiviä. Mennään. Ihan just. Vielä pikkusen. Ehkä nyt. Kauan sä tulet editoimaan tätä? Ehkä nyt. Ehkä vaikka nyt. Ehkä nyt. Entä nyt? Jaa, niin kato, ei se kestä kun vaan yhden ekalla yrityksellä meni. Moi Spidis. Hei, mennään sut! Perkele! Kuolee. Nää sut. Tekis mieli mennä GTA vähän perseen, mutta sun mitään valaa tässä. Asuun! Mulla on piikivää. Onks sulla rautaa? No ei. Joo. En mä tehnyt mitään Sulla kuoli! Nether-portaali. Missä se crafting table tossa? Mitä? Se crafting table. Hei, otapa toista pikkusen Älä lahjaa. kysy. No niin, sytytäpä se. Onks sulla... Laitapa tulille. Ei kypärää! Ei kypärää! Mitä helvettiä? Ei oo koalia. Onks sulla koalia? Koalia. Niin. Ja Käytä puuta. ei oo puut. Niin, ja nyt tehty. Miksi se on puun pikaksen? Mitä? Käytetään siihen tilalle. Äkkiä nyt. Jop, vedä. Joka sieltä oli. No niin, propataan tuu. Mutta niin pistin puupikaksen. Koska mulla oli semmonen. No tehdäänpä flintastia tossa. Sytytä. Juu. No niin, sit ei muuta kuin menoks. Anna. Tulo Endermani. Tapetaan toi eka, oota hetki. Voisin buildata semmosen lyhyen katon, niin me voitetaan toi Endermani. Tossa. Se on tosi se. Tossa. Se on varma tosta. Okei. Kato sitä. Ei se näe tänne asti, ja mennä vähän lähemmäksi. Ota mulle! Mitä helvettiä se tekee? Ousit. Se tulee! Oi! Se on sun pääseessä! Oi. Nyt kyllä hittaa vähän damageet. Vähän boostia. No problem. Jäi dama nyt. Saatiin graveliä, jees, me saadaan pinkki. Meillä on jo tää valmiina, tuu. Aha, puuta. Puuta. Lähimmät puut. Ne on kilometrin päässä. Tosta nopea waterklutsi. Se on waterbucket. pro. Niin tietenkin sulla on. Waterbucket klutsi. Tää toisessa olisi ollut kyllä vähän lähempänä. Ihan sama, ketä kiinnostaa. No, Ei kukaan kysynyt sulta mitään. kysy. Sä. Täällä ei oo puuta. Eikö on? Mikä tää uusi biomi? Tää on paskaa. Pysy sä sitten puuta? Okei, ei pysty. Tää on niinku Mä en niinku Näyttää- mukaan täällä. sisä.
Crimson puita sisäpuolelta. Mä tuun. Mä oon 6 levu. Lisää siihen toisen kutosen ja kääntää vielä toisen kutosen ylös ja lasi. Mä tuun. Niin haluatko puita? Nyt lyö reikää. Mikäs tämä on? Kivimyökkä. Mikä katso meidän eteen? Onko sillä aikaa metsästä tekee meidän pikkusen airania? Ja kopperia. Ei perkele Crimsoni. Hei, me saa puuta sieltä. Mä oon vähän puuta sieltä. No, ois tää lähemmä vaikka puuta. Tää menet chestistä mitään. Meillä on Nether Fortress lähellä. Oi perse. No ei ihan sama, mä löydän sen ihan just. Ehkä. Mä teen vaan mulle copper helvetin. What? Copper nuggets? No. Tää on kyllä ihan hirveä spawni. Nyt mulla on full copper. Meitä full Onks copper. mulla? Ei oo. Eikö? Ota tosta. Ei mun water bugetti! Joo, kiitos. Takas. Kiitos. Takas. Mikä ihmeen Undertale sydän viittaa sullakin jo? Ai ookaan. On. Kiitos muuta waterbucketista. Mitä helvetti mä yritin ottaa sitä? Ota vaan. Water. No niin, oot sä lahjana? Tässä on helmetti. Hae. Ei! Mä valitsin mennä, että se kolo hyppää tälleen silleen. Ja sitten hyppää tolleen. No eipä pystynyt. Mitä me tarvitsee? Noita ei tarvitse. Tota tarvitsee. Missä on noi pussiin? Mitä eroa on kivimiekalla ja kuparimiekalla? Ne tekee saman verran damagea, sama hyökkäysnopeus, mutta kuparimiekka vissiin kestää enemmän. Niin kestääkin. No tuu, lähetä eteen. Venää. Kannattaa katsoa tonne päin. Jop. Ei saatana, tää on muuten paskaspammi. Ei ei tossa, mutta se onkin joku läjää mikä tonne on? Ainakaan ei näy mitään. Ei näykään. Pitää lähteä puililla jonnekin päin. Meillä on muuten tosi paska. Hei, Bastion tuolla. Missä? Täällä. Tuolla päin, mä näen. Tuolla. Kato. Miten mun se pääsi sinne ylös? Ei me tarvita bastionia. Mä voisin saada neterittigiaria, timanttigiaria. Eikö niin sieltä voi saada tosi opeet lootti niistä chesteistä? Se on kyllä aika vaarallinen paikka. En optimista. Mä et halua vaan giaria. Ai saatana. Ai, toi oli muuten hullu parkko. Mä lähdin etsiä sua, kun sanoit, että sä löysit bastion. Tuolla on Bastion, siellä. Ei siellä enää näy. Tuolla. Mitä? Tuolla päin. Tossa sä oot. Tuolla on Bastion, näet. Ei tullut mitään. On, siinä on Bastion. Mä ensikä tulee mitään Fortressia. Ai niin, muuten Bastionit voi saa niitä potioneita, mitkä auttaa meille selviä tuleessa. Ja eikö siinä ole obsidiaania myös? Se auttaa meille selviä tuleessa. Hei, ne tanssii, näetkö? Tanssii, piklit tanssii! Tuolta! Näetkö? Tanssi. Katso, että näki tuolla alhaalla. Se äsken tanssi. Joo! Kauan sä käytät editointia tähän videoon? Mä tiedän. Jotenkin ottanut tää peliä pitkä aikaa tosta. Maksille. No niin, nyt tää on maksilla. Tuolla. Enkä mä vieläkään Tuolla. näe sitä. Mä näen ainakin. Mä täytyy... Nyt kyllä sattuu. Tuu suojaa mua, saatana! Miten tää päästään?
Tonne päin. Vai minne päin? Kato tänne. Näetkö tonne? Joo. Niin siinä... Älä sit sabotoi, älä edes kuvittelekaan. Miten mä selvitän toi? Yritän sattua sitä lianista jotenkin kiinni. Yritetään hiipiä siinä bastionissa. Onks meillä kultaa? Ei oo. Venää. Älä edes minunkaan. Älä edes kuvittele! Tuut sä. Tossa. Se onks sun blokkeja? Tuu. Aa. Nyt tähän tulee visitti. Nice, good job. Jos noustaan vaan ylös, emme uskalla mennä tuota keskikautta pitkin sinne. Joo, lähdetään ihan ylös. Oot hyvä parkkauraa. Jep, ihan mesti. Ri. Se on oikeesti hyvä. Oi, niitä aikoja. Otetaan lakkuseessa. No, et on hyvä. Oi, niitä aikoja. Kuulit vielä ihan parkkaus. Oi, niitä paskoja. Lähtääkö tästä mitään? Ei varmaan. No niin. Ei varmaan. No, onko se iso bastion, mistä saa vitusta luuttiin? Onko? Venä. Kato, onko siellä keskellä mitään? Mennään. Kato tonne. Joo, tää on se OP bastion. No, täällä on liikaa näitä, oota. Mistä amput ton? Mä blokkaan, sä isket. Ok. Vai mä pystyn iskestä. Nice. Nyt keskelle. Ei, tossa toi viikilin. Tähän. Täällä on chesti. Varo takana. Venä. Meitsi boxaitteli tähän testille. Oksa. Crossbow. Access miteellä. Hei! Kultaiset leggingsit. Ai on. Joo, venä. Tuolla toinen chesti. Onko sulla arroveita? Olisiko mulla on multishotti? Noin, täällä on näitä perseistä olevia. Siis me löydetään Netherportal roundit, me ehkä päästään toistelta. Nyt pitää päästä jotakin keskelle. Rautablokki. Nyt. Rautablokki. Hei nyt! Yritä päästä keskelle. Niin pitää päästä keskelle. Ootko varmaan voit mainita vaan alaspäin? Siis voitaa. Mä katso, kun täällä on jossain niitä kullatkin. Metskut täällä ei täältä mitään. Ei saatana. Vanha betsy. Täällä on tänään aika biikilineitä. Ai saatana, tuo auttaa. Aivan tuu. On noin pikkana, missä on joutu viime. Oi. Ammutaan niitä vaan. Ei mun loppu. Meitsi se 2 antimentti kahdella. Koisella siis. Tuo auttaa. Tuu. Moi luvi! Suojamaan hetki aikaa. Nää otatte blokkeja. Älä nyt, kun siellä kuuluu ihan hirveetä röhkimistä. Onko se on idiootteja? Kappale se on kuulutaan, mutta me voi hakata sitä samaa. Niin, mutta toi chestit on tärkeimmät. Voit sä ampua tuon. Ja kun on panoksia. Lepaa, ei perkele. Mä käytin mun pikapanoksen. Oota. Suojamaa. Joo. Et vois kuolla. Nice! Mites tohon? Nyt yritetäänkin päästyä. Hei! Ei mennä. Hei nyt tästä suoraan alas. Jos mä vaan hypätä. Ei voi, siellä laava. Oota, katsotaan joku
turvallinen reitti. Anna voittaa toisia vastaan, jes. Nyt nää Piglinit keskittyy noihin. Hei, mulla on Piglin, mulla on kultasta! Mulla on kultaiset bootsit, eiks tää huomaa? Shit, nyt tuli paja. Run. Sit! Mä tipuin laavaan. Jep, rip. Yritän päästä, ei! Nää pitää missä Tuli armoreita. Mitä vittua noi tekee? Tuu sinne takas. Mitä noi tekee? Miten mä en näe sua? Älä kyysä. Ai. Mä kuolin fooliin. Mistä mittiin? Sope! Mitä? Mä olin silleen joo, mä kuolin fooliin. Ai mä kuolen. Mä kuolen. Ai! Voi perse. Ai jaa, aina! Ei jos ne- Aina kun mä speedrunnaan mulle käy tälleen. Aina kun speedrunnaa, niin just silloin kuolee. Ai jaa, se onkin niinku 100% kuolema. Et kannattaa niinku, vähän niinku me tehtiin se meidän YouTube-läpipelossa. Ai Me hankittiin kunnon kamat. Me hankittiin timanttifullit ja muuten, ennen kuin mennään Netheriin. Että speedrunnaaminen ei oo vaihtoehto. Musta tuntuu meidän miltä vaan alkaa uusiksi tekee kaikki kamat ja sitten tehdään vähän rauhallisemmin. En mä kyllä jaksa sinä pelaa. Ja sitä on osa 1 tässä. Päätetään tähän osaan ykkönen sitten. Siis puolen. nähdään sitten seuraavassa videossa. Nähdään sitten seuraavassa videossa. Muistakin tilatkaa kanava. Mä jätän. Tilatkaa myös Keksin kanava. Ja sosiaalisesti moro!